Beep. Moikka ihanat örvelöt. Mä huijasin tän käyntiin, vaikka mä olin vielä säätämässä vähän kameraa. Se on nyt sitten hyvä. Mut joo, mä oon, no en varsinaisesti myöhässä, mutta mä tiedän, että mulla on ollut tapana laittaa kaikki ne tällaiset uusikuu, täysikuu jutut ihan muutama päivää etukäteen. Nyt huomenna on uusi kuu kaksosissa ja tämä on tulkinta siis sinne. En ole myöhässä, mutta en mun tavanomaisessa aikataulussa, pyydän anteeksi. Mutta hyvitetään se ja katsotaan molemmista näistä Moonology-pakoista kaksosen uuden kuun viesteihin. Eli katsotaan ekana tämä perus Moonology-pakka, uusi kuu kaksosissa, communication is key, eli kommunikaatio on avain. Ja mä olin taas fiksu, mulla on näitä tässä valmiina, mun ei tarvitse etsiä ja kaivella niitä kesken kaiken. Eli kommunikaatio on avain. Menestyksekäs ihmissuhde usein koostuu yhdestä asiasta, kommunikaatiosta. Ja uusi kuu kaksosissa kortti, siinä on kyse uudesta kommunikaation syklistä jonkun ihmisen kanssa, joka on ehkä nyt keskiössä sun ajatuksissa tai jotain kysymystä, mitä sulla on nyt mielessä. Asioiden läpipuhuminen, halkipuhuminen on vastaus siihen, mitä tahansa sulla on mielen päällä. Jos sä et voi oikeasti puhua tälle henkilölle, sä voit kirjoittaa siitä. Myös e-mailit, tekstiviestit ja kaiken näköinen muu kommunikaatio tulee olemaan sulle avuksi nyt. Jos joku dilemma, mikä sulla on mielessä, koskee sukulaista tai naapuria, uusi alku on tulossa myös sille saralle. Aika pyyhkii pöytä puhtaaksi aloittaa alusta. Tämä kortti voi myös meinata, että sä oot ehkä ollut vähän liian huithapeli viime aikoina ja tarvitaan ehkä vähän semmoista maadoittavaa energiaa, mutta mikä tärkeintä, tämä kortin ilmaantuminen ja luonnollisesti ajankohta meinaa tarvetta kommunikaatiolle. Kirjoita lista ihmisistä, ketä sä rakastat eniten ja katso, kuinka sinä priorisoit heidät. Kerro jollekulle, kuinka sä tunnet. Älä karkaa liiaksi sun päähän sen sijaan, kun että olisit sun sydämessä. Joku flirttailee sun kanssasi ja lue lisää kirjoja. Jes, ideoita, seurustelua, keskustelua. Siitähän kaksosissa on kyse. Ihan syntymäpäivää muuten kaikille kaksosille vielä. Luetaan nyt tämä toinen kaksoskortti, uusi kuu kaksosissa, think it through, eli niin kun pohdi se läpikotaisin tai halkipoikki ja pinoa jotain tällaista. Positiivinen lopputulema on näköpiirissä, mutta kuitenkin ota tämä tilaisuus eetteristä ja tee siitä todellinen. Sä tarvitset positiivisen mindsetin tätä varten. Jollain tasolla sä tiedät, kuinka sä tuut saamaan haluamasi. Käytä tätä tietoa viisaasti. Pohdi asia läpikotaisin. Pohdiskele myös, että mitä sun täytyy tehdä seuraavaksi. Kysy, mitä minä odotan tältä asialta tai tapaukselta. Ja fokusoidu positiivisiin odotuksiin. Odotukset on se, mikä vetää puoleensa. Jos sulla on epäilyksiä, puhu jollekulle. Kirjoita lista sun tavoitteistasi. On olemassa tie läpi. Käytä sun mieltäsi ja sanojasi auttaaksesi toisia näkemään, kuinka sinä näet. Manifestointifokus. Tämä kortti ja ajankohta on erityisen hyvä, mitä tulee vähän flirttitilanteisiin. Mihin tahansa, mitä on kirjoitettu tai mitä kirjoitetaan.
tai johonkin suuttumukseen, mikä sulla on ollut ihmissuhteessa, tai jos jotain tuntuu, että siellä on niin kuin jotain asioita blokissa, niin tämä on hyvä ennen siihen suuntaan. Ei ehkä siihen suuntaan siis, että asiat menee blokkiin, vaan sen blokin järkkäämiseksi paremmaksi. Manifestointi-mindset, eli mielentila. Sen ilmaiseminen, mitä on sun mielessäsi, on hyvä idea. Mutta sun täytyy myös tehdä sisäistä työtä ja luottaa sun intuitioon. Manifestointi-affirmaatio. Knowledge is powerful and I am powerful. Eli tieto on voimakasta, voimaa, ja minä olen voimakas. Niin. All right. Lähdetään kattoon. Onko mulla huulipunaa hampaassa? Ei. Käytetään tätä mun ihanaa uutta pakkaa, The Macabre Tarot, mistä lähtee tää ääni, kun tän avaa. Mä en oo vieläkään keksinyt, miten mä saan sen pois, kun se rottaa vaan tälleen vähän, niin se ei ulise. Nää kortit on sitä hankala saada täältä. Tosiaan tässä pakassa on jotain uusiksi nimettyjä kortteja, mutta mä selitän niitä sitten sen mukaan, jos tai kun niitä ilmaantuu. En lue käänteisiä tästä. Uusi kuu kaksosissa 2024. Mitä viestejä? Neuvoja, ohjeita, opastusta mun ihanille örvelöille, murusille. Mitä viestejä energioita kantaa sisällään uusi kuu kaksosissa? Uuden sykli. Siitä lähtee. The Rigid, eli no siinä on ensimmäinen uudelleen nimetty kortti, eli tämä edustaa hallitsijaa. Hallitsijaa. Seven of Crystals. Crystals, eli kristallit, se edustaa maan, niin kuin lantteja, eli maan energiaa, eli lanttien seiska. Nightmare of Daggers. Daggers on niin kuin tikarit, ja se edustaa miekkoja, ja Nightmare taisi olla ritari. Mä kurkkaan sen vielä. Joo, Night. Eli miekkojen ritari, eikö meillä ollut? Missäköhän tulkinnassa? Meillä oli kuukausitulkinnassa oli paljon tuota miekkojen ritaria. Ja sitten miekkojen kakkonen. Rigid. Suunnitelmallisuutta. Asioiden läpipohtimista. Uusi kuu kaksosissa, niin kuin sanottu, hän on ilmaelementti, kaksoset. Ja silloin puhutaan uusista ideoista, uteliaisuudesta, asioiden, että halutaan lähteä idealisoimaan, kokeilemaan asioita, tutkimaan, myöskin seurustelemaan. Hallitsijan energia on myös sitä semmoista niin kuin tekevää, toimivaa, suunnittelevaa ja suunnitelmallisuutta. Pohdi asiat läpikotaisin. Kommunikaatio on avain. Think it through. Eli jotain täällä täytyy nyt tehdä silleen kunnolla. Lanttien seiska, se puhuu siitä, että olosuhteet on hyvät ja sä oot näkemässä ehkä nyt jo, tai tuut näkemään tässä kaksosten uuden kuun alla jonkinlaista edistymistä ylipäätään elämässä, työn saralla, ihmissuhteissa, mitä tahansa, mitä sä oot työstänyt ylipäätään elämässä. Tai sitten jossain tietyssä asiassa, vaikka sitten työ tai joku tavoite, mikä sulla on. Mutta
mulla on aina nämä parhaimmat mutat täällä, eikö olekin. Se vaatii sitä kärsivällisyyttä. Lanttien seiska, se on tässä ihan ensimmäisenä, niin se voi puhua, että luvassa on ehkä vielä lisää odottelua, kärsivällisyyttä vaaditaan. Sä oot valmistellut asiat hyvin. Ja tätä viestiä on nyt tullut jonkin verran läpi, että niin kun rentoudu. Sä et voi tavallaan puskea asioita. Nyt ei ole oikea hetki puskea asioita eteenpäin. Asiat on järjestäytymässä ja nyt sun täytyy pitää pintas ja sallia asioiden. Joo, mä tiedän, että se on feminiinienergiaa ja meillä on pakan pohjalla maskuliinienergia, mutta se, missä sä et voi tavallaan toimia tai työstää tälleen aktiivisesti, niin työstä ja toimi täällä. Pohdi asiat, tee suunnitelmia, semmoinen bullet point -lista, mitä sä tarvitset johonkin tiettyyn tavoitteeseen tai jotakin ihan pikkujuttuja, miten sä voit vaikka parantaa sun vaikka ihmissuhdetta, omaa terveellistä elämäntapaa, ylipäätään elämänlaatua, jotain tällaista tää nyt tulee tosi vahvasti läpi, ideoita. Ja keskiössä on miekkojen ritari. Ekana me ollaan rauhassa ja kärsivällisyyttä pyydetään ja odotellaan. Ja sitten asiat saattaa liikahtaa aika vauhdilla tai joku saattaa liikahtaa. Miekkojen ritari voi edustaa myös ihmistä, voi olla ilmaelementin ihminen tai ihminen, ketä niin kuin vie eteenpäin nyt tämä kaksosten uuden kuun energia, eli tämä ilmaelementin energia. Ja hänellä on ideoita, hänellä on suunnitelmia. Tai hänellä on, sanotaanko, visioita. Mutta miekkojen ritari tarttee, miekkojen ritari tarttee sitä maadoitusta. Kumpi kortti näistä sanoo sitä tarvetta maadoittua, että onko vähän semmoinen huithapelimainen olo, että on paljon ideoita ja on paljon kommunikaatiot ja on paljon niin kuin täällä häslästä ja juttua hyvin kaksosmaista, eikö joo? Mutta se pitäisi niinku saada vielä juurrutettua, ja tämä juurruttaa. Lanttien seiskan energia on se, mikä juurruttaa. Voi tulla nopeita asioita, informaatiota, tietoa, viestejä tai jonkinlaista kommunikaatiota, ehkä jopa yllättäen. Ja siihen sun pitää pystyä reagoimaan. Ja tämä informaatio tai joku se, mitä tämä miekkojen ritari tuo, niin se johtaa puntarointiin. Tässä on sitten taas tämmöinen miekkojen kakkonen voi olla jumitilanne. Tää vai tää, tonne vai tänne. Lähdetään tarkentelemaan, mihin tää liittyy, mistä pitää valita, mikä pitää nähdä joku tilanne. Kunnolla. Lanttien seiskaksi olet täällä. Ainoa, mikä jäi oikein päin. Kiitos. Kiitos. Lanttien seiskan tarkentaa Six of Daggers, eli miekkojen kutonen. Semmoinen henkinen siirtymä. Miekkojen kutonen voi mennä jo fyysistäkin liikettä tai siirtymää, mutta nämä kortit, toinen meinaa tavallaan semmoista paikallaan oloa ja juurtumista, toinen meinaa taas liikettä. Ja kun tämä oli ensin, tämä oli täällä ensin ja tämä tulee tarkentamaan sitä, niin tässä nyt on oikeasti asiat tapahtuu, tämä hallitsijan energia, se tapahtuu nyt mielessä, ideoissa ja ajatuksissa. Tämä tulee olemaan hirvittävän hedelmällistä aikaa sun sisäiselle työlle. Siihen, miten sä ajattelet, pohdit ja otat
tai hyödynnät sun ideoita, hyödynnät informaatioita, mikä sussa itessä on ja mitä sä tulet saamaan ulkopuolelta. Miekkojen kutonen puhuu siirtymästä, jonkinlaisesta valmistelusta. Kun mä oon rääkynyt sitä, että asiat on muotoutumassa, muokkaantumassa meitä varten, vaikka joskus ja tosi monestikin se voi tuntua sillä, että mitään ei tapahdu. Ja sitten tulee se semmoinen sormet syyhyten semmoinen fiilis, että pakko yrittää tehdä jotain, puskea, vähän yrittää tökkiä sinne tänne ja tonne, että asioita liikkuu, tapahtuisi edes jotain. Mutta nyt, kun sitä ei saa tehdä, niin se siirtymä tapahtuu täällä. Nyt on se valmistelukausi. Ja tämä uusi kuu lähtee nyt valmistelemaan sua ehkä siihen lopultakin, että mitä siellä sitten on uuteen. Uudet kuut meinaa aina uusia alkuja, asioiden alulle laittamista. Ja kaikkihan syntyy ekana täällä, tai oikeastaan täällä se voi lähteä tunteesta, joka muovaantuu ideaksi. Ja ideoista tulee sanoja, tekoja ja lopulta kaikkea konkreettisia asioita, mitä me nähdään meidän ympärillä, meidän elämässä. Niin mä näkisin, että täällä ollaan valmistautumassa nyt, tai sua kehotetaan valmistautumaan. Tee elämääsi, tee mieleesi tilaa niille asioille, mitä on tulossa. Mitä sä oot manifestoinut sinne? Miekkojen ritarin tarkentaa lanttien 8 ja hiirretetty. Mikä oli edellisen tulkinta? Oliko ne niin kuin nämä kuukausitulkinnat elementeille? Ehkä. Sielläkin näkyy toi, mikä tää kortti on, hiirretetty. Eli joo. Työstämistä. On kiva, että toi lanttien 8 tuli tämän miekkojen ritarin kanssa. Se saa nyt sitä maadoitusta. Ideat, tieto ja informaatio. Mitä sulle tulee eteen? Se voi tulla yllättäen. Se voi tulla jonkun juttelun, keskustelun tai jonkinlaisen tällaisen seurauksena. Ja se, että sitä sä voit työstää. Lanttien 8 työstää. Se voi liittyä myös niin kuin oikeasti uraan tai työhön tai johonkin projektiin. Pyörremyrskyllinen ideoita ja ajatuksia ja asioiden katsominen uudesta vinkkelistä. Hiirtetty nyt pyytää sua myöskin uhraamaan jotain sille uudelle, sille mitä ollaan valmistamassa sua kohti. Joillekulla se saattaa merkitä ihan niin kuin tämmöistä uhrausta, niin kuin uhraa sun vanha työ uuden takia tai toimimaton, mutta ehkä jollain tavalla turvaa tuova ihmissuhde, että löytyy se semmoinen täydentävä. Mutta se ei ole pakko olla niin dramaattista. Se uhraus voi olla, että heitä helvettiin vaikka ne sellaiset toimimattomat ajatusmallit sekä ideat. Kun uusia puhaltaa sisään, niin täytyy tehdä tilaa niille. Sun täytyy valmistautua näkemään asiat ihan eri tavalla, koska asiat tulee olemaan tosi eri tavalla verrattuna aikaisempaan, verrattuna ehkä nykyiseen. Miekkojen 2 tarkentaa Haunting of Cups. Haunting taas olla kuningatar, eli maljojen kuningatar. Joo. Maljojen kuningatar täyttä vesielementtiä, kirapu, skorpioni, kala. Tässä on myös lisää kaloja. Oinas. Kaksosta vaikka vesimies. Täällä, okei. Sut tullaan johdattamaan nyt jonkinlaisen valinnan äärelle myöskin, mihin sä tarttet raan reality checkin. Ja sen perusteella myös valinnan. Mutta hirveän hyvän neuvonantajan me saatiin nyt tämän maljojen kuningattaren muodossa, koska kun maljojen kuningatar, tai kun häneltä pyydetään neuvoja, että millä perusteella mä nyt ratkaisen tämän jutun, millä perusteella mä teen tämän valinnan, niin maljojen kuningattarella on tosi yksinkertainen vastaus sulle, eli tunteella.
Kuuntele, mitä sun sydän sanoo. Mikä täyttää sun sydäntää ihanalla odotuksella, ilolla, jännityksellä. Sillä voi olla myös vähän semmoista kuumottavaa pelkoa tai semmoista jännitystä, että entäs jos ei. Mutta ne on kaikki maljojen kuningattaren alaa, tunteet ylipäätään. Mut jos se täyttää sua sillä, sun sydäntä, innostuksella, niin sitten saattaa olla se oikea ratkaisu. Tämä paikka, nyt me ollaan tässä mielessä, kaksosten ajatuksissa, ideoissa tosi paljon, mutta tämä, mikä täältä seuraa, jotain suunnasta. Tämä voi liittyä myös, mikä se oli, näyttäkää uudestaan. Se meni ohi. Tämä voi liittyä myös oman sydämen ristiriitaan. Se oli. Oman sydämen ristiriitaan. Koska me ei voida elää pelkästään mielellä, rationaalisesti ja järjellä. Eikä me voida elää pelkästään tunteella, emotionaalisesti ja emotioista käsin. Me tarvitaan semmoinen tasapuolinen annos näitä molempia, mutta tämä nimenomainen hässäkkä täällä, siihen sä tulet tarpeen tunnetta. Ja kun puhutaan maljojen kuningattaresta, hän voi olla hyvin dramaattinen. Eli tämä on jotain isoa tunnetta. Tämä voi olla myös jonkinlainen päätös tai ratkaisu, mitä tarvitaan johonkin, siis sydämen asioihin, ihmissuhteeseen, joo. Mutta ylipäätään mihin tahansa, missä sulla on sydän mukana. Eli ala toimimaan, pohtimaan, keskustelemaan, keräämään informaatiota. Toimi täällä nytten. Järkkäile, tee tilaa, järjestele, muokkaa ja valmistaudu. Semmoinen valmistautumisen fiilistä tulee hirveän isosti läpi. Katsotaan loppuun vielä Earth Magic Oracle -pakasta. Uusi kuu kaksosissa. Mitä viestejä tämä tuo meille? Mitä energiaa? Tämä on jotain, mikä tulee nakkaamaan elämän tai jonkun elämän osa-alueen tai jotain tosi niin kuin ylösalasi päälaelleen. Tämä antaa paljon materiaalia, mitä työstää. Mitä se sitten kertoo sulle? Kuusi kuu kaksosissa 2024. Siinä kääntyy. Joki, movement, eli liike. En mä kato tosta, kun mä katon ihan oikein pakan. Sun luonnollisen elämänvoiman flown blokkaaminen tai vastaan tappeleminen voi johtaa sut tuntemaan olosi niin kuin tyhjäksi, henkistä tyhjyyttä ja että sut on niin kuin irrotettu, sut irrallinen kaiken lähteestä, kaiken hengestä. Niin kuin metaforinen joki tässä. Se ei toimi pakottamalla tai taistelemalla. Se vaan jatkaa liikettään. Kun sä yksinkertaisesti kiinnität huomiota ja tarkkailet tätä flowta, tulee paljon helpommaksi navigoida sun kokemuksiesi läpi ja nähdä, mitä odottaa edessäpäin. Tai ainakin saada pikkuisen aistimuksia siitä, mitä saattaa olla tässä loppumattomassa
aina muuttuvassa matkassamme, mikä meidän edessämme avautuu. Sun vastahakoisuutesi hankaloittaa sun kykyäsi tehdä valintaa tämän asian suhteen. Miekkojen kakkonen on vastahakoisuutta syystä tai toisesta tehdä valintoja. Antaudu elämän liikkeelle, ole kiitollinen ja sä tulet näkemään merkkejä rantaviivaa pitkin ja joessa itsessään, joka tarjoaa sulle vinkkejä ja johtolankoja siitä, mihin suuntaan sun itsesi, sinä itsesi kanssa olet menossa. Go with the flow on enemmän kuin osuva aforismi täällä. On nyt elintärkeää, että sinä teet niin. Hengitä, rentoudu ja sinä tulet tietämään. Go with the flow, sitä tässä puhuttiin. Eli nyt on elintärkeää, että sä teet näin. Hengitä, relaa ja sä tulet tietämään, minne sä oot menossa, mikä se on se. Suunnittele, tee tilaa, mutta älä yritä nyt soutaa tai melottaa tai blokata tai rakentaa patoja tai mitään. Anna asioiden nyt tapahtua ja kulkee niitä ratoja, mitä sen kuuluu kulkea. Kiitti, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Te olette mulle ihan äärettömän rakkaita, ihania mussukoita murusia. Moi kaikille uusille mulkoilijoille. Ihana, että olette täällä. Mua auttaisi ihan hirveän isosti, jos pistäisitte kanavan tilaukseen. Jos sulla on koko näytön tilassa, niin tossa on toi subscribe-nappi. Helposti pääset siitä liittymään kanavalle. Mua kannattaa seurata sosiaalisessa mediassa, TikTok, Instagram ja Facebook, Indigo Ilves Tarot. Sinne tulee paljon juttuja, mitä ei ole täällä YouTubessa. Henkilökohtaisia tarot-tulkintoja otan vastaan, kun sä klikkaat tuosta alhaalta plus muuta kohdasta. Siinä avautuu paljon tekstiä, mutta oo ystävällinen ja lue ohjeet huolellisesti läpi. Niin päästään kaikki helpommalla. Loppukuu tulee mulle olemaan ehkä vähän kiireitä, mulla on vähän kaikennäköistä omaa juttua, mutta mä tuun tekemään kyllä tänne YouTubeen noita lithan ja kesäpäivän tasauksen tulkintaa ja muuta ja täyttä kuuta siellä oli, eiks niin? No mutta joo, näillä mennään. Ootte ihan äärettömän rakkaita, pitäkää huolta ja me nähdään taas. Moikka!